niin. Joo. Tuossa on kohta ilta tullut, niin tuommoisen näppisin paikalleen tuohon. Varsi meni poikki. Varsi meni entinen poikki, niin pani uuden tuohon. Kohta iltaan tullut. Tuossa oli autojutusta puhetta, oli tuolla vaan. Ei ole auto ajokunnossa, ei. Ei ole vielä. Kato, tää väliaika tietää tähän. Nyt minä otan tiivistettä siihen. Öljypojan tiivistä tullut. Jos vaan paikalle saa. Entäs otin pois eilen, niin. Niin tuota. Tälle ei saa tehdä sitten. Tää on vähän vääräistä hommaa, kun tuommoinen kampi löytyy tieltä. Tämmöistä kampia ei käytetä yleensä, kun tehdään jotain remonttia. Joo, tuota. Yli tullut uudet. Ja suotatin. Tämä on tuon lampun tuosta. Pimmetä. No niin. Tälle ei saa tehdä, niin kuin minä sanoin, että omalla vastuulla. Annahan tuon valopalamma. Omalla vastuulla, kun tämmösi on tiellä nyt. Ja tuolla. Tämmösi ei saa käyttää tiellä. Tuossa on tuo, jos puru vaan alas katonne. Ei jää väliin sormet. Miten mistä numero öljyä tullut, vaikka tyhjä moottori. Se vuottaa sitä kannessa tullut tuo öljy. Nyt tuo koppa on tuossa irti. Tuo avain pitää kiinni, että en mä pölyyn vaan, että epäpuhtauksiin. No niin, tässä on tätä vauhtipyörän. Itikkä vähän pois. Vauhtipyörä. Varassa on nyt se. Tapahtuu nosto tuonne ylöspäin. Niin kun näkyy tuossa. Tässä on kiinni tuo löysetty tuo. Tuo vipu, mikä vipu, ei vipu, kun tää tuki. Kannake on löysetty. Tiedän, on koko noin korkealla on tieltä. 10 senttiä korkealta on. Tuo palikka, mikä on tuolla, niin 10 senttiä on tuohon vallaan. Runkopalakki matkoon. Se on sen verran korotettu tähän. Tuossa on 10 senttiä varro. Nyt pitäisi puottaa pois. Tuolla on tällä kaveria kyllä. Pois pitäisi puottaa nyt. Sen verran alas puottaa tuota tällaisen. Tälle ei saa tehdä sitten tuota. Niin, nyt tässä on paikalleen. Laatikko on paikalleen tässä, niin näkyy. Tuossa on laatikko nyt tämä. Miten näyttää tuo valo? Laatikko on paikalla. Olevinta eihälaatikko on tämä nyt. Eihälaatikko. Illalla väsäsin paikalleen. Ja. Tartti näkyy sillä paikalleen kanssa ja johot on kiinni jo. Joo, tämä on nyt. Tämä on öljypohjainen. Kaksi ruuvia tuossa, niin ei ole kiinni vielä nuo kaksi ruuvia. Tässä on nyt. Mistä tuota öljyä tehdään? Täällä on vähän välissä tuo öljy tuo. Vaikka tyhjä muoto. Ei voi olla yllätä sen verran vuotta. Tuo öljypohja. Niin. Tässä näkyy, että siinä on tunkki tässä. On, niin tunkilla on. Nostettu peräpuoli ylös tälle on tänne muasta asti tuosta on laitettu. Nyt se on niin kuin näin varassa on tämä. Siinä varalle on jos tunkki lähtö alta, niin tunkki lähtö alta, niin tää on varalla tämä. Näkyykö sinä mitään? Tuommoinen tuossa on. Ei jää väliin sormet tuonne sitten, kun se pitää. Juu, tuolta öljypohjan. Öljypumpu alapuolelta ojuttua tiivistetty tuonne uusi väliin. Niin.
Ois se voinut lähti tuota. Olisi nostanut ylemmät tuota moottoria, mutta rupesi rutina kulumaan, niin en uskaltana enää nosto enempää. Taas koko öljypohja ottanut pois. Tämmönen on päivitys tässä menössä nyt. Tänä päivänä on... Tänä iltana sitten pitkän päivän tekis. Olisiko se vähän... Joten niin kasattu tämän. Tuossa mennään muutama tunti öljypohjassa ja... Tuolla mennään kanssa. Muutama tunti, mutta sinä pitää olla just sattu kohille nuo kaikki. Karttani ohjaas kasata, kun siinä tullaan niitä. Ja tämmöistä karttani ohjaas kasata, kun siinä tullaan. En paljon ruuvi. Teet tähän lamppu tuohon. Tuossa on nyt käytetty tuo. Siinä on väliaikatietoja. Väliaikatietoja oli. Tuolla on se. Tuolla on se, mitä tuli mukaan siihen, mihin viskasin tuonne. Tuo vähän kahtamassa siihen, mitä mukaan tulee. Tulee siihen niitä karttaa niitä ja... Pitää valkata paremmat osat. Pitää ainakin tuu veto. Kartta niin kumi ainakin laittu. Se on parempi tuossa. Ei oo hapanu niin. Tuosta autosta en uhalakka ruppe purkamaan. Tässä on tää entinen laatikko on. Tässä on tää entinen. Tuo ainakin, tää ainakin tässä huonompi. Tuossa näkyy kun purin tämän. Tänne asti purin tämän nyt niin. Siellä oli hampaat. Tuolta tieltä oli hampaat sököötieltä. Mut ei siin... Kannattaa nyt tuossa olla. Hampaat oli sekö sisäpuolelta sieltä rattaista oli. Tämmösiä tuli mukaan tähän. Tuo karttanin pätkä tuli mukaan tuohon ja tää... Kannake, nää hapaan näitä. Nää piti laittaa. Paine lagri piti laittaa. Se piti laittaa tuota. Entisestä laittaa. Tässä ei ollut ensikään. Sitten nää tangot tuossa. Tuon 100 A mielelle. 100 A oli niitä tanko tämmönen. Paksut akselne. Joo. Tämmöstä tuota. Katsonissa käytettiin kanssa yhtä tankkoa, vaan se oli vähän eilen pääsillä. Puslia piti uusi aina. No niin, eipä mitään, millä nyt... Kukahan tullaan osaat tullaan, niin oppin tuori jatkamaan. Katsotaan, miten pitkään männyä. Pallaillaan sitten tuota. Pallaillaan. Muista ton pilvet tuolla. Tämmönen päivitys tähän. Ei muuta. Katsotaan. Mitä tullut. No niin, heippa.